Hyvää päivää ja tervetuloa softa- ja erikoispojalle. Nyt mä oon saanut tuon moottorilohkojen muokkauksen tehtyä ja nyt mulla on tää moottori tässä rungossa taas. Ja sylinterikin on paikallaan. Ja sitten mä teen tähän uuden imukaula, kun se kaasari ei olisi mennyt tuohon mitenkään sillä vanhalla imukaulalla. Mä otin mun ite valetusta imukaulasta tämän laippaosa ja sitten mä sorvasin siihen iso röijän keskelle ja sitten sorvasin vaan tommosen iso holoki. Tuo iso holokki on vaan prässätty tuohon kiinni. Oli erittäin helppo tehdä. Ja nyt mun pitäisi saada tää kaasari asennettua, mutta sitähän ei saa, kun se ottaa tähän runkoputkeen kiinni. Ja nyt mä aion tehdä semmosen laiskan miehen ratkaisu, että mä vaan katkaisen tämän putken tästä. Tää moottori on kuitenkin 3 kohtaa kiinni ja täällä on toinen tämmönen putki, niin mä en usko, että tässä mitenkään jäykkyys kärsii merkittävästi. No niin, nytten tuli tilla ja samalla keveni. En oo kyllä mitenkään ylpeä tästä, mutta tämän pitää kestää 5 kertaa vuodessa se 200 metrin kiihytys, niin kyllä mä luulen, että se onnistuu ilman tätäkin. No niin, nyt mun piti vielä valmistella näitä osia, että saa tuon kaasarin kiinni. Tähän piti porata 1 lisäreikä ja sitten isontaa näitä reikiä. Siihenkin meni 2 tuntia. Nämä pultit ei aluksi mennyt millään ja sitten mä hinkutin näitä reikiä koko ajan vaan isommaksi ja sitten mä tajusin, että tää imukaula ottaa tästä kiinni tähän lohkoon. Mutta tämmöstä nysväämistä se on. Mutta nyt laitetaan tää läppäventtiili ja imukaula kiinni. Ja nyt kun tässä on tää kiilamainen välilevy, niin nämä pulttien kannat ei kiristy suoraan tähän laippaan. Niin mun piti tehdä sitten tämmöset alumiiniset, tämmöset kiilamaiset prikaat tonne alle. Tuntuupa hyvältä, kun ruuvit menee paikalleen. Ensin on 2 kuukautta tehnyt itse näitä osia ja sitten saa viimein asenton. Siinä on se 2 kuukauden ero siihen, jos käy kaupasta ostaa näitä osia ja asentoa. No niin, eli kaasari olisi nyt kiinni. Nyt tässä on aika lailla tikkusuora linja tuonne. En tiedä, voisiko se tuosta parempi enää olla. Tai no vois se. Vieläkin parempi olisi, jos tää kaasari olisi niinku tällä alhaalla päin vielä. Sillä, että se seos tulisi täältä niinku alakautta. Kyllä tätäkin pystyisi vieläkin laittamaan lähemmäksi. Jos tekisi sellaisen imukaula, että tää kaasari menee pikkusen tonne sisään. Mutta nyt vaan laitetaan loput osat kiinni ja sitten päästäänkin kokkeille. Ja nyt mä laitan luonnollisesti taas vanhat vaihteistoöljyt. Mä luulen, että näillä on vielä alle 100 kilometriä mittarissa. Mutta mä kyllä näen, että tuolla on ihan älyttömästi sakkaa tuolla kerääntynyt tänne pohjalle. No, lähteipähän osa sitten sakaasta nyt pois, kun se jää tänne purkkiin. No on siellä kyllä niin paljon sakkaa, että en laita kyllä kaikkia. Ei uskoisi, että noin paljon tulee. Se varmaan irtoaa niistä kytkinlevyistä, kun sitä pitää luistattaa niin mahdottomasti. Mulla on näköjään tätä vielä jäljellä, niin jos nuo riittäisi. On se kallista, kun jos joutuu 2 vuoden välein ostaa vaihteistoöljyt. Tästä tasopropuusta vielä päästetään ylimääräiset. Siellä oli justiinsa tarpeeksi. Tuosta tuli pikkusen pois. Mutta eipä se näissä mopedeissa ole niin nuukaa. Sieltä hajuaa jotakin muuta 100 varmasti ennen kuin vaihteisto. No niin, nyt kaiken pitäisi olla valmiina käynnistykseen. Bensaa on, kipinä tuli, jäähdytinnesteet on, joo ilmoittu. Nyt kyllä jännittää niin vietävästi. Ei melkein tee edes mieli käynnistää, kun pelottaa, että se hajuaa kuitenkin. Kun antaa vähän kiesiä, niin kuitenkin kuuluu vaan, että crunchyä. Ei nämä epoksit voi ainakaan heti hajota. Sen kyllä tietää, että jotakin hajuaa
pessimisti ei pety, mutta laitetaanpa se nyt alustavasti käyntiin ja kuulostellaan vähän, että kiertääkö se paremmin. Ai että, kyllähän se ihanasti kehersi ja lähti yköisellä käyntiin. Oiskohan se hyvä merkki? Voi ei kaasarivuoto, huono merkki. Saatanan pensan kuseeksi. Joo, tuo vuotaminen on ollut ennenkin. Se on nyt aika isossa kulumassa tuo kaasari. Tämä ei usko, että se johtuu siitä. Ainakin alustavan huuatuksen perusteella sanoisin, että se saattoi ehkä pikkusen paremmin kiertää. Mutta aika paljon jotakin röttäämistä siinä on. Kyllä mä sanoisin, että se kiersi ainakin 15 000, ehkä enemmänkin. Pitää katsoa sitten äänityksestä. Tosi sehän nyt ei tehosta paljon mitään kerro. Dynoutetaan ihan kohta. On kyllä karmia tunne, kun pidät kaasua näin pahoissa ja koko ajan ootat, että kuuluu semmonen crunch ja täältä lentää sitten silmää männän toppi. No niin, ja ennen penkitystä olisi vielä yksi ongelma ratkaistavana. Eli tää kytkinvajeri pitäisi saada kiinni. Ja mä jossain vaiheessa älysin, että nyt kun tätä kaasaria on siirretty alaspäin, niin tää ei välttämättä mahu enää tää kytkinvajeri tästä. Mutta kuinka ollakaan, niin sen verran on tuuria, että kyllä se tästä mahtuu menemään. Ja mulla on tämmönen pidikerauta täällä toisella puolella, niin tätä ei nyt saa tänne. Se tökkää tohon imukaulan pulttiin ja näköjään tohon kaasariin. Niin mun pitää tätä ainakin rälläköjä ja ehkä porata uusi reikä tohon. Eli tehdäänpä se seuraavaksi. No niin, nyt se saa justiinsa tonne väliin. No niin, nyt se alkaa. Ja niille, ketkä ei oo kattonut aiempia videoita, niin mulla on tosiaan tehomittauslaitteena tämmönen itse tehty jarrupenkki. Täällä on 16 tämmöstä älyttömän isoa sähkömagneettia, jotka mä käämin itse metallisorvissa viikkokausien työllä pakkasessa. Ja sitten siihen syötetään virtaa tämmöisestä Pilteman Mic Hitsistä. Ja sitten mä tein siihen itse tämmösen ohjauspurki. Tämä on siis pyörevirtajarru, eli näiden magneettien päästä lähtee magneettikenttä, mikä menee tämän levyyn läpi. Ja sitten kun tää pyörii tää teräslevy, niin siinä on semmonen ihmeellinen fysiikan ilmiö, joka sitten tekee sellaisen magneettisen vastavoiman, että se pyrkii jarruttamaan tätä levyä. Ja sitten tää keskilevy pyrkii kääntymään. Ja sitten täällä on voima-anturi, mikä mittaa, että kuinka kovasti se yrittää kääntyä. Ja sitten tää ohjauspurkki, se ohjaa näitä magneetteja sille, että se jarruttaa just sopivasti sillä, että tää mopo pikkuhiljaa nostaa kierroksia. Ja sitten mä mittaan sitä tehokäyrää tuolla sitten.
Tehua vissiin oliko. Sylinteri lähti irti. Katsotaan paljon oli. Joo. Aha, no niin, bensaa puuttuu. Pannaanpa ensin hanaa kiinni. Nyt kyllä on taas semmonen, että ei kyllä meinaa löytyä sanoja taas kuvailemaan tätä. En tiedä mistä tässä aloittais. Mäpä kerron eka lyhyesti, että mitä mulla tänään liikkuu päässä päivällä, kun mä mietin, että tänään mä dynoota. Jännitti niin paljon, että oli perhosia vatsassa ja sitten kun on tietenkin niin pessimisti, niin ajattelin, että se varmasti hajuaa jollain tavalla. Mutta toisaalta taas sitten oli semmoinen toivon kipinä, että se on kumminkin yleisesti ottaen toiminut. Mutta nyt kyllä pääsi taas yllättämään. Sylinteri lähti irti. En tiedä näkyykö se, mutta se 2 milliä pomppii ylös alas noista lohkoista. Sieltä on luultavasti pettänyt tää alumiininen alalevy. Mä oon pohtinutkin, että se saattaa olla aika lujilla. Mutta ei siinä vielä kaikki. Sehän aluksi toimi muutaman vedon ja sehän kuulosti erittäinkin lupaavalta. Mutta sitten mä huomasin, että tää dyno ei toiminut. Siellä oli kosketushäikkä tuossa voima-anturissa, niin minä en aluksi saanut mitään teholukemia. Ja sitten mä saan sen toimimaan, kun mä heiluttelin tota johtoa ja sitten ihan viimeisellä vejolla se sitten hajosi. Ja sen sain tänne. Ja nyt, ai niin. Mulla oli semmonen suunnitelma, että kun kaikki on mennyt hyvin, niin mä sitten pohdin tätä mun kaaviota ja mä meinasin tässä, että tuolla lohkojen muokkauksella saataisiin 12,5 heppaa. No sekin on kyllä aika optimistinen arvio, mutta täällä on taas niinkin hilipiä lukema kuin 6,9. 8,7 on ollut tuossa, siinä se jonkun lukema otti, mutta tuo on varmaan joku ihan häröpiikki. Mutta tässä se varmaan oli jo irti se pyttö. Tai ainakin vuosi vähän. Ja sitten oli vielä semmonenkin ongelma, että vaihteet ei toiminut kunnolla. Mä en aluksi meinannut saada 5 päälle ja sitten se aina pomppas pois se vaihe. Tässä ei ole ikinä ollut vaihteistossa tämmöisiä ongelmia muuta kuin se 5 ja 6 vaihteen välissä se välivappaa, mikä näissä aina on. Mutta nyt niin tuntuu, että takkos nuo vaihteet ihan urakalla. En edes halua kuvitella, että mikä siellä on vialla. On se kyllä. Näin huonosti päättyy. Voiko tämä olla edes totta? Mä tiesin, että tässä tulee yllätyksiä. Mä oletin, että se yllätys on se, että tehua ei tule yhtään lisää, mutta tämä sylinteri lähtee irti. Otetaanpa tuo putki pois, niin mä voin nostaa tuon koko pytyy irti. No on se vielä sen verran kiinni, että se ei nouse irti siitä, mutta se on ehkä yhdellä pultilla kiinni. Jos pytty on paskana, niin mä alan itkemään. Ois pitänyt tehdä valuuravasta tää pohjalevyykin. Ole ehjä, ole ehjä. Sylinteri saattaisi olla ehjä. Joo, se on ehjä. Ei, nämä pultit on löystynyt. Ei. Hei. Jes. Sohta jo selvis sääkähyksillä. Kaikki 4 pulttia on löysällä. Ja mä kiristin nämä. Mä muistan, että mä kiristin nuo. Jes, Minarellille kiitos. Mäntäkin on ehei. Rengas ei oo jumissa. Se on mielenkiintoista, että minkä takia nämä on löystynyt. Mulla on semmonen epäilys, että kun mä putsasin nämä lohkot bensalla, niin täältä kierteestä lähti kaikki töhkä pois. Niin siellä ei ole ollut mitään, mikä on silleen niin jumittanut sitä pulttia vähänkään. Ja sitten kun tää otti nyt selvästi enemmän kierroksia, niin se on varmaan saanut sen verran lisää tärinää, että se sitten löysti nuo. Juu, elikäs. Nyt mä putsasin tuo ja putsasin ne pulttien reijät. Ja myös nämä pultit. Niin laitetaan nyt kierrelukitteella ne. Ja semmosen virheen kyllä tein, että mä kiristin nämä käsiin, enkä momenttiavoimella. Mutta mä en kyllä usko, että ne jäi oikeasti löysälle. Ei nää ole ikinä aiemmin irronnut. Mutta laitetaan nyt ne myös momenttiavoimella. Olisiko 12 newtonia?
Nyt se kierrelukita on kuivunut 40 minuuttia ja mä vähän lämmitin sitä kuumeilmapuhaltimilla. Kannattaisi kyllä antaa kuivua vuorokauden, mutta enhän minä voi nyt lähteä kotiin. Käytetään se nyt lämpimäksi pienillä kierroksilla ja kokeillaan pari vejäytystä, jos saatais tietää, että kuinka paljon vähensi tehua tämä lohkojen muokkaus. No niin, nyt saatiin mitattua, eikä hajonnut. Ja nyt katsotaan, en oo vielä kattonut. Eli ensin oli tää 9, paitsi tämä skaala on nyt se vauhtipäiväpenkin mukaan. Se minun penkki näytti 8,2, eli noin 1 vähemmän. Ja sitten mä spekuloin täällä, että lohkojen muokkauksella pitäisi olla 12,5. Eli tähän minun dynnoon 11,5 osko. Ja tämä on kyllä oikeasti hirviä optimistinen arvio. Katsotaanpa. Mä niin tiedän, että tää on pettymys. Tämä on niin valtavaa pettymys. Joo, no niin. 7,7 paras. Ei voi olla totta. On se surkiaa. Mitä tahansa teet, mietit, viilaat ja sääjät, että tämä on hyvä. Näin lukee netissä ja mietit, että seoksella on liikeenergiaa väärää suuntaa. Ensin tein 8 tuntia töitä ja sitten viilasin 8 tuntia. Ja teho sen kun laskee. Eli karkeasti ottaen se on puoli heppaa vähemmän mitä viimeksi. Nyt ei ole oikeastaan muuta eroa kuin, että ilmanputsari ei ole paikallaan, kun sitä ei nyt saa kiinni. Mutta se siihen malliin rötäs välillä, että en usko, että se käy laihalla. Ja jos 70-luvulla on hollantilaisessa kilpapyörässä ollut 20 heppaa, niin ne on kyllä ollut keinuhevosia. Ei tämä näin voi toimia. Miten minä jotenkin arvasin? Siis os nyt edes tullut se 10. Joo, ja tässähän voi toki taas spekuloida. Nyt siinä voi olla se sytkä. Se sytkä voi olla vähän eri asennossa, koska se staattori ei mennyt varmaan justiinsa samaan asentoon. Mutta mä oon sen monesti nähnyt, että se ei käytännössä tee suurta eroa, vaikka se sytkä olisikin vähän pielessä. Se on vaan silloin, jos se on tosi paljon myöhässä, niin silloin se on laiska. Mutta ajatelkaa nyt, sanokaa nyt tekin sinne kommentteihin, että oisitte uskonut, että tulee lisää tehua. Se on aivan suora nyt tuo kanava ja se on lähempänä tuota pyttyä. Kaiken vapaa-aikani käytän tähän ja tämä on tämmönen kiusantekokone. Tää on kiusantekokone, mutta silti hyvä puoli tässä on se, että tämä ei ole mikään auton moottori. Tässä on vain 1 mäntä ja moottori on 3 pultilla kiinni. Onneksi ei viritä autoja. No niin, nyt on taas seuraava päivä. Ja nyt mä oon tätä aikani pohtinut, että mikä siinä nyt voisi olla vialla. Ja oikeastaan mun on erittäin vaikea uskoa, että tää lohkojen muokkaaminen söisi tehua niinkin paljon, kun se ero oli oikeastaan yllättävän iso. Maalaisjärjellä tässä ei pitäisi olla mitään, mikä voisi olla negatiivista. Ja ehkä ainut syy, minkä mä keksin, on se, että tää kampikammi on nyt isoontunut liikaa. Siitä on aika moni kommentoinut, että mun kannattaisi pienentää tätä kampikammiota, koska sillä saattaisi saada sen huuhtelun tehokkaammaksi, että kun se mäntä tulee alas, niin se sitten kovemmalla paineella pumppaa niitä huuhtelukaasuja tänne ylös. Ja siinä kyllä tavallaan onkin ihan oikea ajatus, mutta mulla on kyllä siihen teorioita, että minkä takia se ei välttämättä auta tai ei ole hyvä. Ne ei ole minun itse keksimiä teorioita, mutta minä en nyt siihen vielä haluaisi mennä. Mutta joka tapauksessa mä ajattelin, että se mun viilaus on isoontanut tätä kampikammiota. Toisaalta tämä venttiili tuli paljon lähemmäksi, niin se on pienentänyt sitä, mutta mä myös viilasin tältä sisältä aika paljon pois. Niin mä luulen, että se on pikkusen isoontunut. Niin mä arvelin, että se voisi olla ainut järkevä syy, että miksi se olisi nyt menettänyt tehua. Mutta sitten taas kun
sitä vähän laskee paperilla, niin mulle selvisi, että tässä AM6 on ihan hillittömän iso kampikammio jo vakiona. Eli se on 400 kuutiota 4 desiä. Ja siihen on olemassa semmosia viitearvoja sille kampikammion puristussuhteelle. Vakiona tässä on se kampikammion puristus 1,125 ainakin yhden lähteen mukaan. Ja sitten taas niiden ulkomaalaisten kaksitahtikurujen mukaan tämmöisessä läppäventtiilimoottorissa kannattaisi olla 1,3. Niin sitten kun mä vähän laskeskelin, että paljonko se mahdollisesti voisi vaikuttaa tähän ne mun viilaukset, niin mä en usko, että se on niinku isontunut enempää kuin 10 tai 20 kuutiota. Niin se ei vaikuta juuri mitenkään siihen puristussuhteeseen, koska se tilavuus on niin iso jo valmiiksi. Se vaikutus on jotakin 0,1 tai jotakin semmoista, en nyt muista. Mutta minusta se vaikuttaa hyvin epätodennäköiseltä, että se viilauksen takia se niin paljon vaikuttaisi tehoihin. Eli siis jos nopeasti laskee, niin jos se vakiona on 400 kuutiota se kampikammion tilavuus, ja silloin kun mäntä on ylhäällä, niin se on 450. Ja sitten se jaetaan sillä, kun mäntä on alhaalla. Se ero on tietysti 50, koska iskutilavuus on 50 kuutiota. Niin silloin tuo kampikammion puristussuhe on tuon verran. Niin sitten jos mä olisin isontanut sitä vaikka 20 kuutiota, niin sitten se ero olisi 470 jahtuna 420, niin se ero on joku 0,06 tai 0,006, eli se on ihan mitätön ero. Joten nyt me ollaan olla aika varma, että tässä on nyt jotakin muuta pielessä. Tässähän kävi viimeksikin melkein vuosi sitten, kun mä viilasin tästä pytystä sitä pakoaukkoa, niin kävi ihan sama juttu, että sen olisi pitänyt lisätä tehoa, mutta alakuussa näytti, että se vaan menetti. Ja sitten se teki jopa niin, että se ei jaksanut nousta tehoalueelle tässä dynossa. Mutta sitten myöhemmin ilmenikin, että se johtui ihan muusta. Se johtui siitä, että tämä mopo meni jotenkin huonoon asentoon tossa ja tuolla oli niin paljon kitkaa, että se söi sen teho. Mutta nyt sen ei pitäisi kyllä olla siitä kiinni. Mutta nyt mä luulen, että se voi olla tässä kaasarissa. Eli se joko käy rikkaalla tai laihalla. Ja tässä on nyt sellainen ero, että tämä kaasari on tälleen vinossa. Viimeksi se oli paljon suuremmassa. Niin nyt kun se pensa on tietenkin ihan vaakatasossa täällä kohokammiossa, niin se nyt ei mene eri kohdasta pensaa. Se suuti on joko enemmän tai vähemmän upoksissa, niin se vaikuttaa siihen seossuhteeseen. Mutta toisaalta sekään ei ole mikään kovin vahva teoria, koska tämä kumminkin vaikutti toimivan ihan hyvin. Yleensähän jos se käy laihalla, niin se silleen vähän pouailee ja sitä joutuu silleen kaasulla houkuttelemaan, että se rupeaa vetämään, ainakin minun kokemuksen mukaan. Mutta toisaalta olen mä onnistunut leivottamaan tämä joskus aikaisemmin, kun se kävi laihalla, enkä mä tajunnut sitä. Tai sitten se voi olla rikkaalla. Kyllä se rikkaalla käyntikin syö tehoa ja sitten jos se on tosi rikkaalla, niin se röpöttää. Ja tämä nyt pikkusen rötäs ainakin yläkierroksilla. Ja sitten tässä on vielä sekin, että tämä kaasari vuotoa, jos tuon pensahanan jättää auki, niin se kohta alkaa tiputtaa tuonne pensaan. Niin sekin saattaa ihan hyvin aiheuttaa sen, että se tihkuttaa pensaa tänne sisällä ja silloin se ainakin, jos se on hetken aikaa tyhjäkäynnillä, niin se silloin menee tukkoon pensasta. Se hetken aikaa käy rikkaalla, mutta saattaa se olla, että se on sen takia rikkaalla täyskaasullakin. Joten nyt mä irrotan tämän kaasarin ja tutkin ainakin sen pensapinnan ja että miksi se vuotaa. Pitää ainakin saada se vuoto loppumaan. Ja sitten mä kokeilen eri kokoisilla suuttimilla, että vaikuttaako se siihen tehoon. No niin, nyt mä purkin tämän kaasarin. Ja nyt mä taisin arvota kerrankin jotakin oikein. Tämä koho on mennyt puhki. Tuolla koho sisällä on pensaa. Ja tämähän nyt aiheuttaa sen, että se nostaa sitä pensan pintaa. Kun tää koho ei kellu enää niin hyvin, niin sitten tää koho pysyy alempana, mutta se polttoaineen pinta nousee ylemmäksi. Ja se selittää ainakin se vuotamisen. Se alkaa siksi vuotaa, kun se pinta nousee tämän tyhjennystikun tasolle, niin tämä tikku sitten estää, että se ei vuoda sinne moottori sisään. Se alkaa sitten tihkuttaa ulkopuolelle sitä. Eli tämä on käytännössä paskana. Tuota on mahdoton korjata tätä muovikohoa. En tiedä kuinka kauan tämä on ollut, mutta no kyllä tämä on ainakin yli puoli vuotta vuotanut tää kaasari. Ja tässä on varmaan seokset ollut vähän mitä sattuu. Se aina riippuu siitä, että kauanko se ehtii olla tyhjäkäynnillä, niin silloin tämä on täyttynyt liikaa. Ja sitten taas kun veijättää täyskaasulla, niin se tyhjenee ja
sitten ne seokset on taas mitä sattuu. Mutta nyt kävi niin hyvää säkä, että mä sain joskus viime kesänä yhdeltä tillaajalta lahjoituksena hirviän kasa osia. Ja kiitos vaan paljon niistä. Mä esittelen ne loputkin osat jossain vaiheessa. Tai sitä mukaan, kun niille tulee tarve. Mutta siinä oli myös tämmönen samantyyppinen Koson PVK. Tää on 28 mm ja tämä on 26. Tämä on OK-merkkinen. En tiedä kumpi on parempi. Tämä on periaatteessa ihan identtisiä. Mutta mä kokkelen, jos mä saisin tästä otettua uuden koho. Tää on nähtävästi ihan samanlainen. Ja nyt nämä on kiinalaisia kopio PVKta. Minun tietääkseni se alkuperäinen PVK-kaasari on Keihinin merkkinen, japanilainen. Ja nämä on oikeasti ihan naurettavan halpoja nämä kopiot. Näitä saa 25 € AliExpressistä. Mutta kuten arvota saattaa, niin ne ei välttämättä ole niin kauhean hyviä. Tai muuten on kyllä, tää on toiminut yllättävän hyvin, mutta näissä on semmonen ongelma, mikä on monissa mopon kaasareissa, että täältä neulaventtiilistä ei tule bensaa tarpeeksi nopeasti. Tässä on liian pieni reikä. Ja se huomaa siitä, että se mopo toimii pienissä nopeuksissa hyvin, mutta sitten kun alat luukuttamaan, niin se alkaa pikkuhiljaa uuvahtaa. Sitten kun pääset johonkin vitosvaihteelle, niin se alkaa hyytymään. Ja se johtuu siitä, että se bensapinta laskee liian alasteella. Se rupeaa niinku kuivumaan. Se moottori imee sitä bensaa nopeammin, mitä sitä ehtii tulla täältä. Niin mä oon sitten porannut tuolla syvällä se reikä, niin se on porattu isommaksi. Ja sitten mä oon myös tehnyt tähän tämmöset lisäreijät tuohon sivuun. Tässä on tää alkuperäinen reikä ihan naurettavan pieni tuossa. Tuolla sisällä tuo reikä on joku 2 milliä. Tässä mä oon porannut sen, tuo varmaan 3 millinen. Ja sitten kun tässä on tää neulaventtiili, siinä on tää kumikärki, mikä tiivistää sen reijä. Niin jos menee porraamaan, niin siinä on erittäin iso riski, että se ei enää tiivistä sen jälkeen. Koska jos tonne reikään, jos siihen reunoille jää vähänkin jotakin purseita, niin se ei sitten mene tiiviksi. Ja annakaan meikäläistä, niin mikään muu ei ketuuta niin paljon kuin vuotavaa kaasari. Niin tämä mä aina haluan varmistaa, ettei se vuoja ennen kuin mä laitan sen tuohon moppoon kiinni. Ja sitten tässä on myös toinen asia. Jos kuvitellaan, että tuossa on se reikä mitä poraattiin, niin kun tää kärki on tommonen kartio, niin mitä isompi tuo reikä on, niin sen syvemmälle tämä menee tämä neula sinne. Se sitten taas jälleen vaikuttaa tähän bensanpinnan tassoon. Kun jos tämä menee syvemmälle tää neula, niin sitten se pinta taas nousee tässä. Niin jos porraa, niin se bensanpinta pitää säätää uudestaan. Ja nyt, kuinka softaaja säätää bensanpinnan? Mä oon kuullut semmosen villihuhu. Joku kommentoi joskus, että bensanpintaa voi säätää pyörittämällä tätä neulaa. Mutta se ei kyllä pidä millään tavalla paikkansa. Bensanpintaa säätää sille, että tätä lipaaretta taivutetaan. Kun tää lipaari liikuttaa tätä neulaa, niin sitten se muuttaa sitä, että missä kulmassa tää koho on suhteessa tähän neulaventtiiliin. Niin sitten se pitää säätää sillä tavalla, että tää koho on oikeassa asennossa silloin, kun se neula on justiinsa mennyt kiinni. Ja mä en nyt ala tässä antamaan mitään ohjeita, että mihin suuntaan tätä pitää taivuttaa, koska se saattaa kuitenkin käsittää väärinpäin. Se pitää vaan maalaisjärjellä katsoa, että mihin suuntaan sitä pitää taivuttaa. Ja se pitää saada sillä, että tää pysähtyy vaakatassoon. Tuossa keskellä on tuo saumaviiva, niin se pitää olla vaakatasossa. Nyt mä laitoin tämän kohon kiinni ja tuohon on perseillään tuo bensanpinta. En tiedä onko joku yrittänyt säätää tuota, musta tuntuu että on. Mutta tämä menee nyt ihan tänne pohjaan, eikä se edes ota kiinni tuohon neulaventtiiliin. Eli tämä olisi vuotanut niinku seula. Ja nyt mä taivutan tuota alaspäin sen verran, että mä saan sen kohdalle. Ei oo vieläkään edes lähellä. No niin, nyt tuon pitäisi olla aika hyvä. Se on nyt suurin piirtein vaakatasossa. Sitten kun tätä tälleen painaa, niin se pomppaa ylös. Tuossa neulassa on semmonen pieni tappi, jossa on jousi. Niin sen kuuluu pikkusen pompata tällä. Ja sitten tähän bensanpintaan on olemassa semmonen säätöarvo. Joka kaasarissa on oma. Ja se on tämän kohon etäisyys jostain kohti
tuohon tiivistepintaan. Minä nyt en tiedä mikä sen kuuluisi olla, mutta mä otan se itselle tähän ylös. 18,6. Ja tällä toisella puolella se on pikkusen vähemmän. Se on puoli milliä vähemmän. Ja se johtuu siitä, että tää koho vääntyilee tosi herkästi. Mä onnistuin vääntämään sen kierroon. Tai sitten joku oli jo vääntänyt sen ennen minua. Mutta minä nyt silmämääräisesti koitin saada tämän suoraksi. Sen ei pitäisi olla niin kauhean kriittistä. Ja tää bensanpinnan säätöhän on semmonen, että se kuuluu säätää tuohon johonkin tiettyyn arvoon. Ja sitten jos se mopo käy laahella tai rikkaalla, niin tätä ei ruveta säätelemään. Koska tämä on vaan semmonen, tämä on tasosäätäjä, eli regulaattori. Se ylläpitää sen tietyn tason täällä. Ja sen tehtävä ei todellakaan ole säätää sitä moottoria käymään rikkaammalla tai laahemmalla. Eli nyt kun se on säädetty, niin ja tässä on tää uusi koho, joka on toivottavasti eheä, niin nyt se vuotamisen pitäisi olla korjattu. Ja nyt nämä seokset on varmasti muuttunut, niin mä en nyt koske näihin suuttimiin. Mä testaan ensin. Ai niin joo, ja sitten mä testaan, että vuotaako se ennen kuin mä kassaan tämä. Mä laitan letkun tähän bensanippaan ja sitten mä puhallan tuonne ja sitten sen pihinän pitäisi loppua heti, kun tämä vähänkään koskee tuohon neulaan. Ihan niin kuin se jostain pihisis. No kyllä se taitaa pitää. Ja tää systeemi on ihan älyttömän herkkä kaikille roskille. Jos sieltä tankista tulee pienikin roska tuonne väliin, niin se alkaa vuotamaan. Siihen on semmonen monesti käytetty konsti, että jos se kaasari vuotaa, niin silloin heilutellaan sitä mopua ja vähän kopistellaan tätä kaasaria, niin sitten tämä saattaa asettua tää venttiili. Siitä tunnistaa kokeneen kaasarin rassaaja, jos se tietää sen jutun, että kopistelemalla saattaa saada sen vuodon loppumaan. No niin, nyt tää näyttää jo selkeästi paremmalta. Mulla saattaa ehkä sittenkin säilyä järki tässä hommassa. Tosi edelleenkin se on kaukana hyvästä, mutta nyt on täällä ihan lopussa 8,5. Ja tuossa keskellä on 7,9. Mutta edelleen se on tuossa keskellä varmaan sen 0,4 miinuksella. Tässä on ennen sitä viilausta se ilmanputsari poistettuna. Nyt tähän mulla ei myöskään ole sitä ilmanputsaria. Tuossa se taas tekee jonkun luiskahuksen. Sen kuulee siinä ihan selvästi, että siinä hyppää ne kierrokset. Kyllä musta alkaa tuntumaan, että se luistaa tuo rengas tai sitten kytkin. Mä voisin yrittää lisätä painetta tuohon renkaalle. Mutta kyllähän tämä sapettaa aivan vietävästi, kun tämähän nyt pitäisi huijella jossakin täällä, kun mä viilasin ne lohkot ja jos kaikki toimisi niin kuin mä kuvittelen. Elikkä nyt viilauksen jälkeen hirveällä vaivalla mä saan pallautettua ne tehot tuohon alkuperäiselle tasolle. Tässä oli sillä viallisella koholla. No eipä se kyllä hirveän paljon parempi oo. Mutta se siis luultavasti kävi ihan liian rikkaalla, kun se bensanpinta oli ylhäällä, niin se sai liikaa bensaa. Mutta nyt on mulla semmonen erittäin suuri toiveajatus, että se käy edelleen rikkaalla, koska se röttää pikkusen. Jos koittaa huuattaa vappalla, niin se ei ihan ota tappikierroksia, kun se pikkusen röttää. Nyt sillä on 135 suutin, niin kokeillaan 130. Mä sain sittenkin tätä neulaa. Noniin, sinne lensi. Mä aikaisemmin säätin tämän neula 1 pykälän rikkaammalle tuosta perusasennosta. Ja minusta tää röttää aika paljon pintakaasulla, niin tää saattaa olla liian rikkalla tää neula. Ja nyt kun mä penkitän koko ajan vaan kaasupohjassa, niin silloin mun pitäisi periaatteessa säätää sitä pääsuutinta, koska se pääsuutin vaikuttaa täyskaasulla, mutta
Mä oon huomannut, että käytännössä tää neulakin vaikuttaa pikkusen. Niin jos mä pistän tämän tohon perusasentoon, niin silloin sen pitäisi vähän korjata sitä röttäämistä siinä pintakaasulla ja sitten pikkusen laajentaa sitä myös täyskaasulla. Niin mä kokeilen sitä ensin. Joo, eli pettymyssä se oli. Se röttääminen väheni, mutta teho ei noussut. Ei tietenkään. Sitten kokeilin myös ryyppy päällä. Jos se nyt vaikka olisikin käynyt laihalla, mutta ei siinä ole käytännössä mitään eroa ryyppy päällä. Ja nyt se teholukema on taas siellä 7.3, nyt kun se on mennyt kuumaksi. Eli käytännössä ollaan siinä eilisen tilanteessa. Eli se kaasarin korjaaminen ei oikeasti auttanut mitään. Ja nyt on jäljellä vielä se sytytysennakko, koska se staattori saattoi mennä vähän eri asentoon. Mutta minun on hyvin vaikea uskoa, että se sillä tulee mitään eroa. Se ei ole ennenkään tullut. Mutta minä nyt kokeilen sen vielä, niin ei tarvitse sitten yöllä pohtia sitä. Nyt me ollaan näköjään 24 ennakkoa. Ja sitten 13 tonnissa se tiputtaa 20. Laitetaan taas vaihteeksi kiintiä käyrä, että se pitää se sama ennakko. Ja kokeillaan aluksi 2 astetta vähemmän. Internetistä kun asioita lukee, niin jos on liikaa ennakkoa, niin sekin vähentää tehoa, koska se jos syttyy liian aikaisin ja sitten se alkaa vastustaa sitä mäntää. Mutta käytännössä kun asiaa kokeilet, niin sillä ei ole minkään valtakunnan vaikutusta. Laitetaan nyt 22 ennakkoa tehoalueelle, 2 vähemmän ja katsotaan muuttuuko mihinkään suuntaan. Joo, eli sytkäsäädöstä tuli sittenkin jotakin mielenkiintoista. Tuossa oli ensin sillä 24 ennakolla ja sitten 22, niin ekana näytti, että ei käytännössä mitään eroa, kuten arvelinkin, mutta se kumminkin kuulosti, että se kiersi selvästi paremmin ja yhdellä vejolla se lähti tällä lopussa vetämään paremmin. Tämä on tosi hankalaa, kun peräkkäisillä vettoilla saattaa olla niin selviä eroja, että ei tässä oikein tiedä, että minkä näistä aina valitsisi. Ja sitten mä pistin sitä lisää myöhäisemmälle. Tässä oli 20 ennakko, niin sillä parani jo aivan selvästi täältä ylhäältä. Ja välillä oli pikkusen parempi täältäkin. Ja viimeiseksi kokeilin laittaa 18. No, siinäkin näyttää, että loppujen lopuksi ei ole eroa täällä ylhäällä. Tai se taas vaihtelee niin paljon. Tuossa on vähän parempi. Mutta nyt huippulukema on 8,5. Ja tuossa on vähän yli 8. Ja tämä oli nyt se paras ennen sitä viilausta. Eli nyt ollaan päästy käytännössä samaan tilanteeseen. Tämä ero voi johtua lämpötilasta. Ja nyt mä sanoisin, että se on pikkusen parempi täällä yläkierroksella. Sen kuulee, että siinä on enemmän hönkää täällä ylhäällä. Se kiertää 14 tonnia. Ja mä kyllä yritin kiertää enemmänkin, mutta jostain syystä tämä mun softa nyt pysähtyy tähän 14 000. Eli nyt illasäätötyöllä niin nyt on onnistuttu pallauttamaan vanhat tehot viilauksen jälkeen. Ei kyllä herätä kauheasti hilpeyttä, mutta
Nyt tämä ei ole sentään ihan niin täydellinen katastrofi kuin miltä se aluksi näytti. Ja nyt kun tuo on 8,5, niin sen minun logiikan mukaan se vastaa nyt 9,5 siinä vauhtipäivädynossa. Eli nyt ollaan päästy ihan pikkusen ylemmäksi tästä. Ja olisi pitänyt päästä tänne. No ei oikeesti, ehkä vähän yli 10 olisi ollut realistisempi tuolla lohkojen viilauksella. Mutta sitten voitaisiin kysyä, että olisiko se sytkäsäätö auttanut ja tämän kaasarin korjaaminen, olisiko se auttanut jo ennen sitä viilausta. Mutta nyt tässä on mielenkiintoista se, että jos se tosiaan vaatii nyt sen myöhemmän ennako. Toisaalta mä säätin sitä sytkää alun perin siksi, että se staattori saattaa olla eri asennossa. Mutta sekin on ihan hyvin mahdollista, että jos tämä nyt auttaa yläkierroksilla, niin se vaatii pienemmän ennako. Koska mitä paremmin se saa puskettua sitä tuoretta seosta tänne pyttyyn, niin sen nopeammin se pallaa täällä, niin sen vähemmän se tarvii sitä sytkää ennakkoa. Mutta tämän perusteella voi ainakin sanoa varmuudella, että tämä lohkojen viilaminen ei tosiaankaan ole mikään taikatemppu. Ja nyt tähän mä viilasin näitä ihan älyttömästi. En mä edes missään nähnyt, että kukaan olisi jyrsinyt tätä koko läppäventtiilin kiinnitystä lähemmäksi tonne ja noin paljon avartanut sitä. Normaalistihan porukka vaan pyöristelee tuolta tästä pytyy alapuolelta pikkusen, niin mä väittäisin, että se ei kyllä vaikuta yhtään mitään, jos tämä alakuus on vaan huononsi ja nytten päästiin ehkä pikkusen parempiin lukemiin. Mutta kyllähän tää näillä näkymin niin tää 20 hevosvoiman tavoite, niin se alkaa kyllä vaikuttaa melko absurdilta. En tiedä, onko tuohon oikeasti mitään mahdollisuuksia. Mutta ei tässä ole silti vielä läheskään kaikkia tehty. Seuraavaksi mä aion jatkaa tuota säätelyä sen verran, että mä kokeilen vielä 130 suuttimella ja sitten vielä vähentää sitä ennakkoa. Ja sitten mä koitan optimoida tämä äänenvaimentimen ja tämä välipilli. Tällähän näytti tulevan puoli heppaa lisää silloin aluksi, jos otti tämän pois. Ja sitten sen jälkeen olisi vuorossa ultimaattisen pakoputken tekeminen. Nythän tää putki on semmonen, että mä vartissa suunnittelin, mä heitin vaan Excelin laskuriin arvot ja sitten tekkiin tuon putke. Ei tuonkaan kyllä pitäisi mikään aivan surkia olla, mutta sitä ei ole kyllä tosiaankaan optimoitu. Niin tästä tulee sitten seuraavaksi melko paljon juttua. Nyt merkitään sähköteipillä tämä edistyminen. No niin, ja nyt mä esittelen toisen tekemisaiheen, mikä tässä mopossa on tuo virittämisen lisäksi, ja se on keventäminen. Eli nythän se kiihtyvyys tietysti riippuu teho-painosuhteesta. Se paino vaikuttaa siihen suurin piirtein yhtä paljon kuin teho. Niissä on vaan semmoinen ero, että painoa ei voi järjettömästi vähentää ennen kuin siitä moposta tulee ajokelevoto, ja tehoa voi lisätä siihen asti, missä virittäjän järki loppuu. Mutta nyt mä yritän tässä samalla vähän niin kuin sivuprojektina keventää tätä. Ja tää mopo painaa varmaan nyt semmoisen 70 kiloa. En oo punninnut, mutta mä oon tehnyt tää silleen, että mä oon lähinnä silleen harsinut kassaan näitä osia sillä, että sillä pystyy ajamaan ja en oo kuinkaan paljon kiinnittänyt huomiota siihen painoon. Ja nyt mä oon laskenut, että mä pystyisin keventämään tätä mopoa varmaan 3 kiloa, ehkä jopa enemmänkin. Yksi aika massiivinen kevennys ostaa jarrulevy. Tämä on semmoisen Suzuki GT 125 jarrulevy. En ole ihan varma oliko GT, mutta tämä on jostain 60-luvulta ja silloin tämä on ollut uusinta muotia. 5 milliä paksu jarrulevy, jossa ei ole mitään reikiä edes. No täällä on. Mutta tää on oikeasti tosi painava. Ja sitten tää mun jarrusatulla on, tässäkin on tämmönen rumaa kiinnike ja saa hirveästi ylimääräistä metallia. Sitten tässä on kaikkia pienempiä kohteita, mistä saa vähän se aina painoa pois. Ja nyt mä oon jo aloittanut sen keventämisen. Tästä nyt saa moni varmasti hyvät naurut, mutta mä oon porraillut näitä pultteja ontoksi tästä moottorista. No oikeastaan vaan tuon pultin porasin kunnolla ontoksi. Ja sitten mä sorvasin näihin kiinnikepultteihin kolot tänne päähän. Eihän näitä voi ihan ontoksi vettä, kun ei ne muuten kestäisi enää. Ja sitten tuosta lähti yksi kiinnike pois. Ja tässä oli semmonen peltilevy ja ruuvit, niin mä korvasin sen tämmöisellä muovitulupalla. Ja mä sain tästä moottorista yksinään jonkun 50 grammaa pois, mikä ei tietenkään ole paljon, mutta kyllä sitä pikkuhiljaa kertyy. Ja sitten tässä on tää käynnistyspoli, niin enhän minä tätä oikeasti tarvi etes.
tämähän voi työntää kääntiin, niin mä punnitsin jo, että tästä saa 300 grammaa pois, kun ottaa tämän polkimen pois. Ja sitten jos ottaa tältä sisältä pois ne rattaat niin, ja laittaa alumiinitulupan tuohon, niin siitä saa varmaan toiset 300. Toisaalta vaikka mä saisinkin kevennettyä tätä 5 kiloa, niin kokonaisuudessa se on aika vähän, mutta se on silti mukavaa näpertelyä. Vähän jotakin muuta kuin tuota moottoriviilaamista. Ja seuraavaksi mä alan muokkaamaan tätä änkkää. Mun pitää lisäksi tehdä tähän parempi tämä välipillisysteemi, koska tää on nyt liian ahas. Mä lyhennän ja kevennän tätä änkkää. Mä veikkaan, että tästäkin saa aika paljon painoa pois. Tämä on kiiveiskootterin vakioänkkä. Tää taitaa olla minun ensimmäisestä moposta, joka mulla oli yli 10 vuotta sitten. Tää on kyllä paljon kevyempi, mitä mä muistelin. Ei tästä saa kyllä paljoa pois. Mutta oikeastaan pääasia tässä on nyt tämä välipilli. Tämä on 17 millinen tästä. Tää letko on ehkä 18. Ja painaa 847 grammaa. No melkein kilo. Tää villa on kutistunut aivan onnettoman pieneksi tänne. Mä oon joskus täyttänyt tämän uudestaan. Ja varmasti pistin kyllä täyteen. Lyhennetään tätä vaikka 7 senttiä. Joo, eli tää änkän sisäputki on 16 millistä. Ja se ei kyllä oikein käy. Mä suunnittelin, että se voisi olla 20. Silloin se ei pitäisi ainakaan liikaa kuristaa. Ja tällaisen 50 kaksitahtimoottorin pakoputki, niin sen ei oikeasti tarvi olla kovin iso tästä päästä. Ja siinä on jopa sellainen, että tätä pyritään tahallaan pikkusen kuristamaan. Sellaisella sopivalla kuristuksella saadaan lisättyä tänne putken sisälle painetta ja lämpötilaa. Ja se saattaa jonkun verran edesauttaa tehoja, mutta minun käsittääkseni se on aika herkkä, että se sitten tietenkin menettää tehoja, jos se on liian pieni. Mutta semmonen tosi iso pilli ei ole tosiaankaan paras. Silloin se päästää tämän putken tyhjenemään liian hyvin, niin se käy sitten vähän turhan viiliänä tää putki. Ja se taas sitten laskee sitä aallonnopeutta tällä putkessa. Tämä putki on muuten mun toinen putki, minkä mä oon tehnyt pullistamalla aika lailla tasaan 10 vuotta sitten. Tämä on tämmönen kunnon käärme. Kun mä yritin tehdä sellaisen putken, missä olisi mahdollisimman paljon alavääntyä ja pitkä putki yleensä vääntää alhaalta. No kyllä tää väänsikin, mutta sehän sitten tietenkään kiertänyt mihinkään. Joo, eli taas päästään kierrättämään. Mulla on tämmönen vanha kamerajalaka, niin tässä on just sopiva 20 millinen putki. Ja se on vieläpä alumiinia, joten kevyyttä tulee. No niin, nyt olisi nämä änkäosat melkein valmiit. Tätä päätytuluppaa mä sorvasin ohuemmaksi. Tässä oli hirviästi ylimääräistä metallia. Ja sitten mä sorvasin tämmöiset hologit, mitkä menee tiukasti tähän alumiiniputkeen, niin mun ei tarvi hitsata tätä putkia kiinni. Se olisi kivaakin, kun tämä on terästä ja tää putki on alumiinia. Nyt vielä lyhennetään tää ulkokuori. No niin, siinä olisi nyt mini-änkkä. Pitää varmaan vähän kovempaa mekkalaa, mutta niin sen kuuluukin. Ja seuraavaksi optimoidaan tää kiinnityspanta. Tämä painaa melkein 70 grammaa. Katsotaan jos sais puolet pois.
Niin, kevennetty versio. Mä liimasin nuo pehmennyskumit tuonne. Melkein puolet sai pois. Nyt vielä viimeistelin tämä änkä. Prässäsin tähän putkenpätkä. Siinä oli aluksi tää laippa ja mä ehtiin alkaa työstää sitä, mutta sitten mä tajusin, että helpoin vaan prässätä tuonne putki. Katsotaanpa nyt änkä finaalipaino. 511, eli 336 grammaa vähemmän. Aika paljon oli läskiä. Tosin mä aion vielä vaihtaa tämän letku. Joo, eli nyt olisi tehoänkkä kiinni. Tähän tuli nyt paksumpi ja pitempi letku, mutta tämäkin on vielä väliaikainen. Mä tilasin tähän silikoniletkun, niin sen ei pitäisi palloa. Ja kokeillaanpa nyt penkittää vielä tällä. Nyt mä toivon, että nyt saattaa tuurilla päästä yli 9 heppaa, ainakin silloin kun se on vielä viiliä. Samalla alkoin miettiä, että jos se noin hyvin kiertää vapaalla, niin pitäisikö sitä sitten vaan huuattaa tarpeeksi kauan tuossa penkissä. No niin, ja kuten varmaan arvaatte, niin pettymyshän se oli. No ei nyt ehkä ihan kauhea pettymys, mutta tuohon tuli lisää. Mutta sitten taas täältä näytti pikkusen menettävä. Vanhassa oli isompi huippulukema, mutta kyllä tää on nyt silti parempi, koska siinä on selvä parannus aika laajalla alueella. Tämä saattaa selittyä sillä putken lämpö- ja paineteorialla, että kun se änkkä kuristi, niin sitten se putki kävi kuumempana, niin sitten se siirtää ylemmille kierroksille sitä toiminta-aluetta, niin se on täällä pikkusen paremmin toiminut. Sitten mä sattumalta huomasin, että se ottaa aivan julmetusti kierroksia vapaalla. Sitten mä kokeilin, että lähtisikö se ihan kunnon laakalle, jos sitä vaan huuattaa tarpeeksi kauan. Että mitä jos se ei vielä ollut päässyt siihen varsinaiselle piikille, mutta katin kontit, se toppaa siihen 14 000. Sitten siinä oli se aika pahasti yski kaasarin, kun mä koitin huuattaa sitä, niin en tiedä voisiko tässä kohti olla joku huono alue, että se ei tuosta jaksa mennä yli, että jos sen korjaisi, niin jaksaisiko se vielä pitemmälle. En tiedä, tuskinpa. Ja sitten mä mietin vielä semmoista, että olisiko se nyt käynyt sitten laihalla, kun tuo änkkä ei enää kurista. Niin sitten mä kokeilin ryyppy päällä, mutta ei, se oli huonompi. Ei tietenkään. Ja tässä oli lähtötilanne ennen sitä lohkojen viilausta ja ilmaänkkää. Eli näissä pitäisi olla se änkä osalta suunnilleen samaa tilanne. Ja heikompihan se nyt on. Tosin tämä kyllä menee normaali vaihteluväliin piikkiin. Ja täällä on pikkusen enemmän. Kaiken kaikkiaan voisi sanoa, että nyt ollaan hituisen paremmassa tilanteessa mitä ennen sitä viilausta. Koska minun mielestä se nyt kuitenkin kiertää paremmin. Eli lohkojen viilaus oli siis todellakin lähes turha työ. Noin 2 kuukautta meni siinä. Tietenkin sen tekisi 2 illassa, jos voisi tehdä putkeen koko ajan. Kyllä jäätiin kauas. Kyllä nyt alkaa epätoivoiset konstit olla tarpeen. Mutta minä en silti vielä luovuta, koska tässä on vielä pari juttua, josta saattaa potentiaalisesti paljastua vielä jotakin jännittävää. Tai johan se on nähty, että vaikka pitäisi tapahtua jotakin, niin ei tapahdu, mutta silti. Ja se olisi sitten tämä superputki.
Taitaa olla jo etukäteen syytä laskea se tavoite tänne. Mutta siitä lisää sitten seuraavassa videossa. Ja kiitos taas vielä erikseen kaikille katsojille ja kommentoijille. Edellisessä videossa tuli ihan mahdoton katsojavyöry. Oli niinkö ällikällä lyöty. Siitä on nyt joku 3 vuotta, kun mä rupesin tekemään videoita tällä, että mä puhun niissä. Mä oon oikeasti halunnut tehdä näitä jo 10 vuotta, mutta näin kauan meni, että viitti ruveta kunnolla tekee. Eipä käynyt kyllä mielessä, että tämä näin hyvin menisi. Tämä tupetus siis. Kirittäminenhän ei mene hyvin. Mutta kiitos taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa.